kaksikin pirikille. Niin on tässä on muijakin mukaan, kun 5 vuotta kinuunut, että pääsee, niin ei tiedä mitä tästäkin nyt tulee. Kun... Tee sinäkin nyt jotain, tee nuotioita, niin tänne ei tulla kattomaan, tänne ei tullut pili. Ei jälkeen mitään, mutta tuolla on puita loppista. Ei laukku, mitä näin sinulle, hän sieltä nyt kotiin se! Ja mä kappaan lähin niin käpyyn, että ensimmäistä reikää saanut kairattua, niin rupiaa. Riittääkö tuntu 2 puuta? Kaikki! Jaa! Vain nyt kotiin siinä, että tiedä mistään mitään. Eikö ne sytyy? No, nää on huono. Kuivia, onko nää kuivia puita? On kuivia, 2 vuotta ollut kuivatuksessa. Mikäs nämä? Alkaa palaa käsy! Mitä hullua? Laukku! Tää ruvetaan metsän kastelee toi. Laukku tänne! Tänne vaan! Loistehella! Rillataan koposta! Nyt rillataan! No, tässä aloittelijoille vähän mallia. Täällä morrivavalla. Täällä saa isoja. Tai kohtuu isoja. Joo, kiinni jo. Syön. Joo. Perus 8-kiloinen taimen. Tästä saa muija tehtyä, no, tai siis muija mä annan ne itse toi ja saa yhtä kokat. Mä teen tästä hyvää evästä. Joko tuittu nyki? Kyllä kohta tulee. Tää pannulla suoraan ota heti paistaa tuoretta kalaa. Tätä tuoreempaa ei muualta saa. Tää on tuittu se erikoisherkku. Jaa hei, kiinni jo, kiinni. Nyt on iso vengäle! Iso vengäle! Mistä? On 4-kiloinen kuha tästä tulee. Onko sinimarliini? Turpa kiinni, et tiedä mitä tää kuha on 4-kiloinen. Paista mulle siitä, mulla on kova nälkä. Onko tällä joku merkitys tällä, että pitää heittää kalaa ilmaa? Se on just se, saa hyvin ilmaa tonne kiduksiin, niin liha paranee aina. Joo, joo. Kylläpä näyttää hyvältä. Tätä niin, se on ihan sama mihin ravintolaan meet. Vaikka maksaa 30 jotkut annokset, se ei voita tätä tuittu se kokkailua. Tänne voi tulla jätkät ja muijatkin tällä kertaa, voi tulla joku kerta mukaan. Mä voin tehdä heti eväät. Vähän niinku ravintola illallinen on tämä. Aloittelijoille hyvä vinkki, niin raketti mukaan, niin rannasta avaako raketti sinne, niin säikyttää kalat tuonne keskelle hyvälle omille reikille. Joo, nyt lähti säikkyy kaikki tuonne. Tää voi, tätä mä en ole yleensä jakanut näitä MM-kisoita käyttänyt 14 mestaruutta ottanut. Tee sinäkin jotakin, tälle lähdet mukaan. Niin... Kyllä mä täällä. Me kairaan reikiä. No joo joo. Mä tällä voi. Se laukku pois. Vai mun laukkua. Miten tää toimii? Totako? Vai kappalas käänny. Näin viiletään kurkku auki.
niin, ja eikä tässä vielä kaikki. Tuittu sen erikoisrasva. Näitä ei saa markkinoilta. Jenkeistä tilat. Joo, tässä nyt tätä rasvaa tuittu sen oma kehittelemä. Tätä ei kaupoistaa. Hyvin tirisee niinku näkyy. Joo, tää mitä tässä kokkailen just niitä tuittuneen special alakaarteen pilkkireissuilla. Tää on nyt just bravuuri mitä mä yleensä teen. Tää niinku rupee haju menee tonne ympäri tätä järveä. Täällä on kohta jengiä tulossa syömään. Just on Hesasta astikin tultu monesti, tietää että mä oon täällä pilkillä. Ne lähtee ihan niinku syömään tänne. Tää on vähän niinku ravintolaveininki, tämmönen luontoravintola. Hyvin tirisee toi rasva. Jaa, kukahan se soittaa? Jaa, mui. Jaa. On valmista. Alat tulla tänne päin vaan. Jaa. Mitä ruokaa? No teki jotain. Ei se haittaa. Bravuuria mitä teki viime kerralla. Ei tätä hyppää! Hervoi pitää! Jihuu, nyt on kiinni! Jos on iso vengäle, ilon kautta! Sini Marliini. Ekaa kalaa pilikilää ikinä. Mikähän kalatana tuittune on? Kuhaahan tuo ihan selvästi metsä. Aivan. Mutta kyllä minä on hyvä, kun pilikilä sain ekaan kalaa. Tuossa on vähän aikaa pilikkiä heti tulin kuhaan. No niin, mutta kun mun opeil. No ei, kyllä tämä ihan minun pilikkiin tarttu. No sun pilikkiin tarttu mun opeilla ja mä laitoin noin kultamorrin tonne ja mun syötit. Tässä nyt ei kerrota mitä syöttiä käytetään. Aloittelijat muuten käyttää samoja. No joo. No pakko se on myöntää, tuittu sen opera tuli. No näin se on. Mutta kuhaa kuitenkin. Ja ilon kautta. Kalastajan karkotus. Jos itse saa kalaa ja muut saa lyöttävän nuotio, niin rupeaa kohta sullakin tulemaan, kun muut lähtee pois täältä. Mä nyt näytän tässä. €15 kappale tai tarjoushintaan 2 kappaletta 30. Hae omasi heti tai jätä ostamatta. Kopootilla tuleeko kallaa? Ei oo vielä mitään. Jaa, miten? Mikä nää osso? Ai käännykki. Ei, tuo ei näytä siltäkin. Sepä kun mä näytän, niin mennään pois sitä penkiltä. Näitä voi näyttää. Mitä nää niinku haluat saada täältä? Iso. Joo. Se on iso nykä. Nyt on iso kiinni. Kuhaa tulee. Rank in. Joo, tossa ei 7-kiloinen kirjolohen. Paistelen nyt sen tässä. Tuosta näkee tosi punaista lihaa. Tosi hyvää.
Ammattilainen kyllä tekee huonostakin hyvää, et ei sen puoleen, mutta eihän mä huonoja kaloja ota ylös. Hyvin tirisee. Jaa, mitä kopone? Jaa, tuittuneet. Moro. Tuoksuja seurasin. Joo, tätä kirjalohen taitosen paistanut. Tätä on tuoreempaa, et saa mistä. 2 minuuttia sitten toi vielä tuolla uiskenteli. Olisiko maistiaisia? No kohta tää on vielä vähän aikaa. Alkaa olee rapeaa. No niin siitä. Maista. Joo, minäkin kyllä otan. Et ota sitten isoa palasta. Tuo on laihdutuskuuri. Joo. On kyllä hyvää. Raikasta ja ravitsevaa. Mitä sä jäät siihen hitsaamaan? Pain nyt tuonne omalle reijälle, mulla on aikaa koko järviä ruokkia. Olipa mukava oloinen mies tuo kopoon. On perse. Jaa. No hyvää kalaa kummin. Alkaa pikkuinen palaa käämit, kun noi aloittelijat rupeaa kiikareilla katsomaan, millä vinkkeillä mä nostan täältä kuhaa ja muuta. Pakko laittaa kovaa vasta, että sä rauhallinen mies on, niin ei tässä kuitenkaan niinku hermos loputtomiin kestä. Nyt ruvetaan näyttää aloittelijoita, mikä on tuittuneen miehiä. Sä kun ruvetaan pelleilemaan mua vastaan, niin kakkoseksi jää, se on ihan varma. Ekokäyttöinen retkinuotio, se ei jaksa kantaa puita mukana. Saa hyvin paistettua kalaa. Nyt näytän vähän tämän käyttö. Mullekos tää kallu? Kyllä sä tullut 17 kiloa. 17 kiloa? No. Jaha. Milläkäs luvilla täällä ollaan kalastelemassa? Ihan omilla luvilla. Omilla luvilla? Kai taidat vitsailla vaan. Ei, mä en oo vitsin miehi. Jahas. Se on semmonen homma, että tällä alueella pitäisi olla nuo kalastuksen luvat. Joo, näitä on vissiin jotain uusia EU-direktiivejä lukee. 7A243. 20 metriä rannasta, ei lupi. Jahas, mä ainakin uusimman mitä on uusimpia tuloksia ja tietoja on kattonut, niin kyllä se on vähän semmoinen homma, että tällä alueella ei niinkö pilkittäis niinkö ilman lupia. Jaa, mulla on toi vippikortti tälle alueelle. Mikäs semmonen? Siitä jatka kattoo. Jokaiseen Suomen vesistöön en tarvi lupi. Jaha, no kieltämättä kyllä on. Jaha. No, asia on sillä selvä sitten. Joo, sillä selvä. Joo, no eikä siinä niin eikä tässä ole sitten sanottavaa vaan muuta. Niin. Jatkahan pilikkimistä. Jatka hiittämistä. Jallitinpä tuossa taas kalastuksen valvoja, kolmas jo tällä viikolla. Tämmöistä korttia näytin, niin kaveri menee ihan lankaan. Nuo on just heleppoja, jallittaako nuo ei oikeesti tiedä mistään mitään. Nuo on ihan kojon koskea kaikki.